No super mä tehtäviin. Sä haluut? Voidaanhan me yrittää sekuriteen. Me ollaan me sieltä mennä tultu pois. Se on ikkeä, jos on semmosia tiimeisiä odottamassa niinku viimeksi. Sniperöi siellä. Mitä? Näkee, että ne tulee tässä noin. Sinun äijä! Okei, okay, sieltä kauempaa ammutaan tuolta. Rakis. Joo, se menee tuolla. Team wipe. Hakatu tonne alas. Ne ampuu tois. Ei, tuolta tuli äijä. No, mä oon myöhä. Pist. Tulee meidän peräs varmaan ihan just. Downi. Onks sun ade? Täl! Kaks ykkönen. Mulla on nassa. Joo, se on siinä ylhää. Joo, mä hoitele. Nice. Mieti tätä itsevarmuutta, sanonpa vaan. Mä hoitele. Sä olit vaan silleen, ok. Otit jo voitto kalja auki sinne. Interissa saa vissiin voittoparin. Mä nyt sen voiton mä tiiän.